Ja morjesta vaan kaikki, täällä siis Joona, eli Zone VD, Zone, miten ikinä haluttikaan mua kutsua. Ja mä ajattelin tänään tehdä tällaisen pienenlaisen special-videon. Ja ihan aluksi mä haluan kiittää käyttäjää nimeltä Raitseri, eli siis Rassu. Koska Raitseri tosiaan teki tämän uuden Rekon peliuutiset-videonsa. Ja hän keksi tällaisen loistavan uuden idean, jolla hän nostattaa esiin uusia kanavia, eli siis yhteensä Cornerin. Ja hän mainitsi minun kanavani tuossa videossaan, ja se tuli mulle täytenä yllätyksenä. Mä olin vaan kommentoinut kaverille jotain. Ja mä siinä olin koneella tyyliin jotain, söin siinä samalla vähän toisella silmällä kahtoja ja kuuntelin. Ja yhtäkkiä mä vaan heräsin siihen, että mä kuulin oman nimeni mainitsevan. Mun silmät niinku poppasivat, että mitä? Ja kahtoin vaan, että wow! Siis aivan uskomaton kaveri, se oli loistava yllätys. Ja mä huomasin, että mulla oli tilaaja yhtäkkiä noussut aika paljon. Ja mä olin sillä, että mitä ihmettä? Tää on kaikki Raitseri ansiota. Joten erittäin iso kiitokset sulle. Tää oli erittäin loistava boosti tälle mun kanavalle. Ja erittäin iso motivaatiopommi mulle jatkaa tätä kanavaa vielä niinku enemmän kunnolla eteenpäin. Ja keksiä uusia juttuja, tehdä laadukkaampaa tavaraa tällä tavalla. Joten kiitoksia Raitseri ja tervetuloa kaikki uudet tilaajat. En osaa puhua. Elikkäs, koska mun kanavalle on nyt eksynyt aika paljon uusia katsoja, toivottavasti myös tulette olemaan vakiokatsoja, niin mä näin tarpeelliseksi tehdä tällaisen pienen esittelyvideon, että mikä tää mun kanava oikeastaan on. Joten mä keksin sellaisia pienenlaisia kysymyksiä, joihin mä itse vastaan, niin niitten pitäisi aika hyvin vastata kaikkiin kysymyksiin, jotka teitä saattaa askarruttaa. Joten otetaanpas ensimmäinen kysymys tästä näin. Eli siis mun nimi on Joona Leppälä, eli siis Zoneksi kutsutaan, tai tämä on oikeastaan netissä ollut mun tällainen taiteilijanimi. Ja mulla on ollut YouTube-menneisyyttä oikeastaan jo vuodesta 2008 asti. Että oon tehnyt eräänlaisia freestyle-videoita ilmaveivauksesta, mä oon kaikista niin kuin tunnetuin. Mä olin 2009 tuolla Talent Suomi-kilpailussa, pääsin aina finaaliin asti. Ja ilmeisesti joku kommenteissa oli huomannutkin tämä, että sitä ei pysty nykyäänkään vielä välttyä. Että monet oikeasti on huomannut, että hei, tää jätkähän on se, joka oli aikoinaan Talentissa. Joo, minä olen se. Tässä on siis suora vastaus kysymykseen. Olen Talent Joona, vai miksi ottakaan kutsua? Älkää kutsuko mielellään tuolla nimellä, koska se on menneisyyttä. En kadu mitään, mitä siellä tekin, koska se oli erittäin hyvää aikaa ja mukavaa. Ja mä oon aina jo siitä asti suunnitellut joskus tekeväni tällaisen pelikanavan. Ja nyt mä tein sen. Eli mua voi kutsua siis Joonaksi tai Zoneksi tai Zone VD:ksi. En tiedä mitä ne V ja D on, halusin vain jotain takaliitettä siihen keksiä. Ja tällä tavalla, joten on siis Joona. Tälle mun Zone VD YouTube-kanavalleni on lähinnä tulossa pelivideoita, ja mä oon suunnitellut myös sen, että ainakin kun lumet sulaa pois, niin mä todennäköisesti alan tekemään jotain pieniä sketsejä, eli jotain pieniä komediavideoita. Mä oon aina tykännyt kuvailua pienestä asti, joten mä todennäköisesti teen jotain sellaista. Vlogia olisi kans ihan kiva pitää, mutta mä ajattelin, että mä ainakaan ihan vielä aloitan, että mä ensin haluan saada kanavani enemmän tavallaan alulle, ja jossain vaiheessa, jos niitä katsojia sattuu jostain kumman syystä tulemaan lisää, toivottavasti niitä myös tulee, niin totta kai sitten voi harkita, että alkaisin pyörittämään omaa vlogiani, koska asiaa muuta varmasti löytyy ja on aina tykännyt ja on viihtynyt olla kameraa edessä ja tällä tavalla. Mutta tosiaan aluksi ainakin on tullut aika vanhoja pelivideoita, koska se on mulle sellainen tavallaan, mä saan tosi paljon sellaisia nostalgiapommeja, kun mä pelaan vanhoja pelejä. Se on mulle tuttua ja turvallista. Monet tykkää pelata uusia pelejä, Minecraftia, Battlefield 3 ja tämmöstä. Mutta mä ajattelin, että niitä kuitenkin on aika paljon YouTubessa, niin mä ajattelin, että mä teen lähinnä tällaisen, ei tää nyt on mun täysin oma juttu. Mutta musta tuntuu, että mun oma juttu on se, että mä pelaan enemmänkin näitä vanhempia pelejä. Totta kai välillä myös uudempia pelejä tuun pelaamaan, jos löytyy jotain erittäin kiinnostavia. Ja myös ajatuksena olisi joskus pelata vähän kauhupelejä, koska niitä mä oon pelannut ihan huvikseni kavereiden kanssa. Mä ollaan itse asiassa tehty pari pientä live-striimiäkin joskus, niissä ei ollut oikeastaan katsojina kuin mun omia kavereita. Ja mulla on aina erittäin voimakkaat reaktiot, koska mä pelkään erittäin paljon asioita, niin ne on aika hauskaa videoita varmaan. Tai ainakin kaverit aina sai erittäin makeita nauruja siitä, kun minä vedän freakoutta ja huudan niinku hulluja tällä tavalla. Niitä on todennäköisesti tulossa, mutta ainakin nyt alkuun tosiaan mä teen pelkästään näitä vanhoja pelivideoita, mutta uusia on myös tulossa ja mitä tahansa. Aina jos mulle tulee mieleen joku uusi niinku videoidea, ei välttämättä mikään pelivideo, niin totta kai mä haluan tehdä sen. Että mä teen aina mitä mieleen tulee. Eli tällainen on siis Zone VD-kanava. Mun rakkaimmat pelit on oikeastaan vanhat pelit mun lapsuudesta. Mulla oli tuo vanha Nintendo Entertainment System, olipa hyvin lausuttu. Eli siis vanha kunnon Nintendo 8-bittinen NES. Ja itse asiassa tässä
laatikossa, pahvilaatikossa on täynnä voittoa. Täällä on meikäläiset vanhoja NES-pelejä. Ja mä muistan, mä olin 3-vuotias, mä silloin oikeastaan opin jo pelaamaan esimerkiksi tietokoneella. Se oli erittäin hämmentävä, koska silloinhan piti DOSilla kirjoittaa kaikki koodit ja pelata jotain. Mulla on sellainen hauska tarina, että mun vanhemmat ei tiennyt, miten joku tietty peli saatiin päälle. Niin mä olin jostain oppinut sen, että mä en osannut lukea tai kirjoittaa. Mutta mä tiesin, että jos mä tietyssä järjestyksessä painan ne kirjaimet, niin mä saan avattua jonkun pelin ja tällä tavalla. Eli mä opin jotenkin aivan sattumalta, kahtoin varmaan isoveli, että miten käynnistetään joku pelit, vaikka en saanut lukea tai ymmärtänyt kirjaimista mitään. Mutta tosiaan, pienenä NESillä meillä oli pelkästään 3 peliä, ja nehän oli ensinnäkin Super Mario Bros. 1. Se on ehdottomasti yksi rakkaimpia myös, koska se on ollut erittäin kauan meikäläisellä, ja varmasti moni muukin arvostaa Super Mario 1 erittäin paljon. Big Boot -autopeli, se on vähemmän tunnetumpi. Ja sitten vielä Ice Climbers. Näitä 3 mä hakkasin oikeasti erittäin paljon pienempänä, etenkin mun kaverin kanssa. Ja mun tyyli oli aina se, että mä pompein niin kuin mikäkin hullu. Ja samalla jos vaikka Mario pomppaa ruudussa, niin meikäläinen itsekin hyppii aina samalla ja mulla hiki virtasa. Mä muistan, mun isosisko opetti mua pelaamaan pelejä niin, että mä en ala hyppelemään. Se piti mua tyyli polvella, että älä hyppi, älä hyppi, älä hyppi. Ja tällä tavalla mä opin sitten tavallaan pelaamaan ilman, että mä riehun liikaa. Ja niinku huomaatte mun liikkeestä, mä nykyäänkin tykkään olla erittäin energinen, mutta tästä lähtien kyllä aina hyppää silloin, kun Mario hyppää, koska siinä oikeasti tuntuu, että kunto kohta loppuu. Ja tää on kaikenlaisia muitakin pelejä, Super Mario Bros. 3 ja Super Mario Bros. 2, Punch Out ja kaikkia mahtavia pelejä. Teille tää on ehkä laatikko täynnä NES-pelejä, mutta mulle tää on täynnä kaikkia lapsuuden muistoja, nostalgia, kaikkia ihania nuoruusvuosista tai lapsuusvuosista. Ja sitten tietokonepeleistä, mä lähinnä oon pelannut vanhoja MS-DOS-pelejä. Ja ehdottomasti mun rakkain peli niistä on Warcraft 1 Orcs and Humans. Ja mä pelasin sitä jo 3-vuotiaana. Ja se on aika hämmentävää, koska oikeastaan muut meidän perheessä ei osannut sitä peliä. Ja mulla on aina ollut jotain strategista mieltä. Mä osasin pelata sakkia tosi hyvin 5-vuotiaana. Ja mä itse asiassa joskus 6-vuotiaana, vai oliko 7-vuotiaana, olin jossain sakkikerrossa tyyliin pelaamassa. Siellä oli semmosia vanhoja parrakkaita miehiä, sitten meikäläinen, ja pikkurika pyörii 360 astetta tuolilla ja pelaa sakkia siellä. Mulla on aina jotain tämmöstä pientä strategista mieltä. Ja Warcraft 1 oli aivan loistava siinä. Ja toinen rakas peli ehdottomasti on Warcraft 2, Tides of Darkness, joka tuli siis sitten pari vuoden päästä, taisin olla 4 tai 5 vuotias, niin isä oli ostanut mulle joululahjaksi sen. Mä ruukasin pitkiä aikoja pelata niinku sen läppärillä. Sitä vieläkin tulee silloin tälle hakattua molempia että vanhoja Warcrafteja ja tällä tavalla. Ja mitä muita rakkaita pelejä? Oikeastaan kaikki on jotain strategiapelejä. Warcraft 3 oli myös erittäin tärkeä ja tällä tavalla. Ja niin, siinä oikeastaan oli vanhat pelit, joista meikäläinen tykkää. On myös kaikkia muita, niin kuin vanha kunnon Wings. Varmasti moni tietää suomalaisen tekemä peli Tapaan kaikki. Se oli aivan täydellistä voittoa. Vanhat kunnon Wormsit, Worms Armageddon ja tällaisia. Niitä on erittäin paljon. Mä voisin luetella niitä vaan tuhansia. Ja totta kai kaikki Super Mario-pelit. Mä oon ollut erittäin iso Super Mario-fani. Niitä on erittäin paljon, mitä mainita. Mutta tässä on nämä, jotka mä haluan nostaa erikseen esiin. Tätä mä en vielä erikseen nostanut. Super Mario Bros. 3. Kenties yksi parhaimpia pelejä ikinä. Mitäs mä nykyään pelaan? Tuo on oikeastaan aika hyvä kysymys, koska mä erittäin paljon tykkään pelata vanhoja pelejä vieläkin. Mä oon sellainen töhö, että mä oon jäänyt vanhoihin peleihin koukkuun. Mutta oikeastaan sellainen peli, mitä mä pelaan ns. Kunnolla tällä hetkellä, on ehdottomasti StarCraft 2. Ja tällä hetkellä tuli tämä uusi Heart of the Swarm. Mä oon niin huono lausumaan. Kuitenkin sitä meikälän on pelannut, mä oon kauan pelannut jo StarCraft 2. Ja on mielestäni ihan jees hyväkin sinä. Mun kaveri tykkää myös pelata sitä, eli tämä Torppi, joka oli mun näissä vanhoissa videoissa, tai siis tämän kanavan tavallaan ensimmäisissä videoissa. Ja StarCraft 2, se on erittäin strateginen peli, ja siinä on erittäin paljon buildeja ja kaikkea loistavaa, mitä oppia. Mulla itse asiassa on yksi erittäin kuulu YouTube-kanava, jossa mä tein pari tämmöistä selostusta tai castausta StarCraft 2. Saattaisin joskus tehdä tälle kanavalle vaikka niitäkin lisää. Ne on ihan mukavia. Meikäläisellä kuitenkin on pelitietämys kuitenkin pelissä hyvin. Ja StarCraft 2 ehdottomasti. Se on erittäin loistava strateginen peli meikäläisen mieleen. Ja oikeastaan mä voisin tähän lopettaa nyt kysymyksen, koska mä yritän pitää tämän lyhyenä tämän videon kuitenkin, jossa esittelen vähän itseäni. Eli kysykää ehdottomasti kommenteissa lisää kaikkea, jos haluatte tietää jotain. Meikäläinen vastaa erittäin mielellään. Varmasti mä oon unohtanut jotain tärkeää vastata, joka olisi erittäin olennaista tietää tällä tavalla.
mutta eipä siinä oikeastaan mitään muuta kuin, että kiitoksia kaikki uudet tilaajat ja katsojat. Tämä merkitti erittäin paljon meikäläisen. Toivottavasti te pysytte mun videoitteni lumoissa ja seuraatte meikäläisen uutta tuotantoa. Meikäläinen yrittää tosiaan tehdä videota aika aktiivisesti. Jos välillä ei tule, älkää vetäkö freakoutteja. Mä teen parhaani. Ja mulla on jo mielessä useita pelejä, mitä mä tuun pelaamaan tällä tavalla. Niin toivottavasti teitä kiinnostaa. Muistakaa jakaa tätä kanavaa eteenpäin ja tällä tavalla, että saadaan vielä lisää katsojakuntaa, niin että mä saan kunnolla tämän projektini käyntiin. Ja tällä tavalla mä yritän tehdä niin kuin sen mukaan enemmän laadukasta tavaraa, mitä enemmän mä saan katsoja tällä tavalla. Koska se motivoi mua tavallaan sillä tavalla, että joo, näitä videoita oikeasti joku kahtoo. Ja mulla tulee sellainen olo, että te tarvitte siinä tapauksessa enemmän. Joten sitten mä pyrin tekemään parempaa tavaraa teille ja tällä tavalla. Joten tällainen video, kiitokset vielä tosiaan Raitserille ja uudet katsojat, toivottavasti tuutte tykkäämään myös uusista videoista, mitä mä teen. Antakaa vinkkejä, mitä mä voisin pelata, minkälaisia videoideoita, otan kaikkea positiivisia kommentteja, totta kai myös negatiivisia vastaan. Joten antakaa vinkkejä, mitä voisin tehdä, hyviä videoideoita, mä teen parhaani toteuttaakseni. Ei mulla oikeastaan muuta, pysykää aktiivisena, olkaa awesome jätkiä ja tyttöjä tällä tavalla, olkaa loistavia. Ei muuta kuin morjesta vaan ja nähdään seuraavassa videossa. Jee! Tuo niin varmaan leikataan pois.